Kuten olemme jo pariin kertaan kuulleet, tämän sunnuntain kirkollinen aihe tänään 4. paastonajan sunnuntaina on elämän leipä. Ja sillähän tarkoitetaan tietysti Jeesusta itseään. Tämän leipäsunnuntain opetus liittyy kuitenkin Jeesukseen toisella tavalla. Onhan se otsikoitu näillä sanoilla kovaa puhetta Jeesukselta. Mutta kuten sitten opetuksen lopussa tulemme kuulemaan ja näkemään, Jeesus elämän leipänä liittyy mitä kiinteämmin myös tämänpäiväiseen tekstiimme. Matteuksen evankeliumin 23. luvussa. Ja me nousemme nyt kuulemaan tämän pitkähkön ja aika rajun tekstin. Ja ihan tässä vaiheessa on myöskin hyvä todeta se, että tässä tekstissä on niin paljon sisältöä, että tätä ei pystytä mitenkään selittämään tässä yhden oppitunnin aikana. Siksi pyydän, että olemme hyvin tarkkaavaisia, kun kuuntelemme tekstin, että teksti saa puhua ihan itse sellaisenaankin. Ja niinhän se kuuluisi ollakin. Siis Matteus 23. Sitten Jeesus puhui väkijoukolle ja opetuslapsilleen. Mooseksen istuin on nyt lainopettajien ja fariseusten hallussa. Tehkää siis niin kuin he sanovat ja noudattakaa heidän opetustaan. Älkää kuitenkaan ottako oppia heidän teoistaan, sillä he puhuvat yhtä ja tekevät toista. He köyttävät kokoon raskaita ja hankalia taakkoja ja sälyttävät ne ihmisten kannettaviksi, mutta itse he eivät halua niitä sormellaankaan liikauttaa. Kaiken, minkä tekevät, he tekevät vain siksi, että heidät huomattaisiin. He käyttävät leveitä raamatunlausekoteloita ja panevat viittaansa isot tupsut. He istuvat pidoissa mielellään kunniapaikalla ja synagogassa etumaisilla istuimilla ja ovat hyvillään, kun ihmiset toreilla tervehtivät heitä ja kutsuvat heitä rappiksi. Älkää te antako kutsua itseänne rappiksi, sillä teillä on vain yksi opettaja ja te olette kaikki veljiä. Älkää myöskään kutsuko isäksi ketään, joka on maan päällä, sillä vain yksi on teille isä, hän joka on taivaissa. Älkää antako kutsua itseänne oppimestariksi, sillä teillä on vain yksi mestari, Kristus. Joka teistä on suurin, se olkoon toisten palvelija. Sillä joka itsensä korottaa, se alennetaan, mutta joka itsensä alentaa, se korotetaan. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset, te teeskentelijät. Te suljette taivasten valtakunnan oven ihmisten edestä. Itse te ette mene sisälle, ettekä päästä niitäkään, jotka menisivät. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset, te viette leskiltä talot ja latelette pitkiä rukouksianne vain näön vuoksi. Sitä ankarampi tulee olemaan teidän tuomionne. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset, te teeskentelijät. Te kierrätte maat ja meret hankkiaksenne edes yhden käännynnäisen, ja kun siinä onnistutte, teette hänestä helvetin oman, 2 vertaa pahemman kuin itse olette. Voi teitä, te sokeat oppaat. Te sanotte, jos vannoo temppelin kautta, se ei merkitse mitään, mutta jos vannoo temppelin kullan kautta, vala on sitova. Te sokeat typerykset. Kumpi on tärkeämpi, kulta vai temppeli, joka sen kullan pyittää? Te sanotte myös,
Jos vannoo alttarin kautta, se ei merkitse mitään. Mutta jos vannoo alttarille pannun uhrilahjan kautta, vala on sitova. Te sokeat. Kumpi on tärkeämpi, uhrilahja vai alttari, joka lahjan pyhittää? Se, joka vannoo alttarin kautta, vannoo sekä alttarin että kaiken sen päällä olevan kautta. Ja se, joka vannoo temppelin kautta, vannoo samalla hänen kauttaan, jonka asuinpaikka se on. Niin myös se, joka vannoo taivaan kautta, vannoo Jumalan valtaistuimen kautta ja hänen kauttaan, joka sillä istuu. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset, te teeskentelijät. Te maksatte kymmenykset jopa mintuista, tilleistä ja kuminasta, mutta laiminlyötte sen, mikä laissa on tärkeintä. Oikeudenmukaisuuden, laupeuden ja uskollisuuden. Näitä teidän pitäisi noudattaa, noita muitakaan unohtamatta. Te sokeat oppaat. Hyttysen te siivilöitte, mutta nielaisitte kamelin. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset, te teeskentelijät. Te puhdistatte maljanne ja vatinne ulkopuolelta, mutta mitä niissä on sisällä? Riistoa ja hillittömyyttä. Sinä sokea fariseus, puhdista malja ensin sisältä, muuten sitä ei saada ulkopuoleltakaan puhtaaksi. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset, te teeskentelijät. Te olette kuin kalkilla valkaistut haudat. Ulkopuolelta ne kyllä ovat kauniita, mutta sisältä täynnä kuolleiden luita ja kaikkea saasta. Samalla tavoin tekin olette hurskaita ulkonaisesti, ihmisten silmissä, mutta sisältä täynnä teeskentelyä ja vääryyttä. Voi teitä, lainopettajat ja fariseukset, te teeskentelijät. Te rakennatte profeettojen haudoille muistomerkkejä, te koristelette vanhurskaiden hautakiviä ja sanotte, jos me olisimme eläneet isiemme aikana, emme olisi heidän kanssaan tahranneet käsiämme profeettojen vereen. Näin te kuitenkin itse tunnustatte olevanne niiden jälkeläisiä, jotka murhasivat profeetat. Jatkakaa toki isienne tapaan, kunnes mitta on täysi. Te käärmeet, te kyykäärmeitten sikiöt. Miten te voisitte välttää kadotustuomion? Kuulkaa siis. Minä lähetän teidän luoksenne profeettoja, viisaita miehiä ja lainopettajia. Toiset heistä te tapatte ja ristiinnaulitsette. Toisia ruoskitte synagogissanne ja ajatte takaa kaupungista toiseen. Näin te tulette syypäiksi kaikkeen viattomaan vereen, joka maan päällä on vuodatettu, hurskaan Aabelin verestä aina Sakarian Parakian pojan vereen asti, hänen, jonka te tapoitte temppelin ja alttarin välille. Totisesti tämä sukupolvi joutuu vielä vastaamaan tästä kaikesta. Jerusalem, Jerusalem. Sinä tapat profeetat ja kivität ne, jotka on lähetetty sinun luoksesi. Miten monesti olenkaan tahtonut koota lapsesi, niin kuin kanaemo kokoaa poikaset siipiensä suojaan. Mutta te ette tahtoneet tulla. Kuulkaa siis, teidän temppelinne on jäävä asujaansa vaille. Sillä minä sanon teille, että te ette minua tästä edes näe ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Tämä raju teksti on jatkoa jo Matteuksen evankeliumin 20. luvussa alkaneille Jeesuksen puheille Jerusalemissa. Edellisessä leipäsunnuntaissa käsiteltiin
Jeesuksen sekä fariseusten ja saddukeusten välisiä keskusteluja otsikolla Kompa-kysymyksiä, joista Jeesus selviytyi hyvin, jopa niin hyvin, että luvun 22 viimeinen jae ilmaisee lopputuloksen näin. Kukaan ei pystynyt vastaamaan hänelle, eikä yksikään siitä päivästä lähtien enää rohjennut kysyä häneltä mitään. Näin Jeesus laittoi heille luun kurkkuun. Matteuksen evankeliumin 23. luvun puheet Jeesus piti edelleen temppelialueelle kokoontuneelle kansalle, suurelle väkijoukolle ja opetuslapsilleen. Puhe kohdistui erityisesti juutalaisten lainopettajiin ja fariseuksiin ja heidän toimintaansa. Luvusta 24 eteenpäin Jeesus puolestaan kohdistaa puheensa suppeammalle joukolle, opetuslapsille. Luvun 23 puheiden kohde ja aihe on siis erityisesti juutalaisten lainopettajat ja fariseukset ja heidän raamatun tulkintansa. Etten sanoisi heidän maailman kuvansa, johon tuo raamatun tulkinta pohjautuu. Ja sitten tätä seuraavat loogiset johtopäätökset heidän toiminnassaan ja käyttäytymisessään. Ja nyt tämä maailmankuva, käytän tätä sanaa, ja kaikki mitä siitä seuraa, on myös se näkökulma, johon keskityn tässä opetuksessa. Tämä on syytä nyt tässä alkuun selvästi tuoda ilmi, sillä tämä lukemamme luku on niin runsas sisältöinen, että siitä voi hyvin pitää monia raamattutunteja. Esimerkiksi noihin lainopettajille ja fariseuksille kohdistettuihin voi-huutoihin sisältyy niin paljon Vanhan testamentin pohjalta nousevia yksityiskohtia ja viitteitä ristiin rastiin Raamatussa, että niistä voisi pitää lukuisia raamattutunteja. Ja tätä me emme nyt siis aloitakaan. Eli tämä opetus on sen sijaan jonkinlainen yleiskatsaus tämän luvun pääsisällöstä ja intentiosta, siis sen tarkoitusperästä. Kuten raamattujemme otsikoinnista ilmenee, jos meillä on raamatut käsissämme, niitä olisi hyvä pitää tässä esillä, niin tässä luvussa on selkeästi 3 erillistä osaa. Jakeet 1-12 on uusissa raamatuissamme otsikoitu sanoilla itsensä korottamisesta. Jakeissa 13-36 on nuo Jeesuksen lainopettajille ja fariseuksille kohdistetut ankarat voi-huudot. Ja jakeissa 37-39 Jeesus tuo ilmi murheensa Jerusalemin asukkaiden paatumuksesta ja tätä seuraavasta Jerusalemin tuhosta. Kaiken tämän voisi tiivistää yhden yleisotsikon alle. Tällaisen esimerkiksi farisealaisuuden vaarat ja niistä vapautuminen. Tämä voisi yhtä lailla olla tämän opetuksen
yleisotsikko. Aiemmin ilmoittamamme kovaa puhetta Jeesukselta otsikon sijasta. Sillä jos nyt, kun tätä lukua olen prosessoinut muutamien päivien aikana ja osin öisinkin menneellä viikolla, valitsisin nyt otsikon tälle opetukselle mieluumminkin tämän farisealaisuuden vaarat ja niistä vapautuminen kuin tuo Jeesuksen puheen kovuutta ilmaiseva teema. Sillä kaiken tuon kovuuden rinnalle näistä puheista nousee esiin myös Jeesuksen äärettömän suuri rakkaus ja myötätunto kaikkia ihmisiä kohtaan. Aivan kaikkia ihmisiä kohtaan. Myös ajattelussaan ja käytöksessään harhautuneita näitä fariseuksia kohtaan. Jeesuksen ajan uskonnollis-poliittinen juutalainen eliitti on toki tullut esille jo monta kertaa näissä leipäsunnuntai-opetuksissamme vuosien aikana käsitellessämme Matteuksen evankeliumia. Olemme tutustuneet saddukeuksiin, fariseuksiin ja kirjanoppineihin eli lainopettajiin. Mikko Haapasaari summasi Jeesuksen ajan fariseukset edellisessä opetuksessa seuraavaan tapaan. Ja tämä dia on kopioitu sellaisenaan Mikon edellisestä opetuksesta. Synagogalaitoksen papisto koostui fariseuksista. Ja fariseukset olivat eräänlainen herätysliikelähtöinen maallikkoliike, kansanpuolue. Fariseuksille olivat tärkeitä aikojen kuluessa muotoutuneet perinnäissäännöt, jotka oli kehitelty Mooseksen lain pohjalta. Ja opillisesti fariseukset olivat varsin lähellä Jeesusta. Farisealainen puolue oli syntynyt alemman papiston keskuudessa noin vuonna 100 ennen Kristusta. Se oli syntynyt vastavoimaksi ylemmän papiston liberaaleille saddukeuksille. Ja myös Raamatussa on muutamia kohtia, jotka luonnehtivat fariseuksia myönteisesti. Esimerkiksi apostolien tekojen 5. luvussa kerrotaan kansan suosiossa olleesta Gamalielista. Hänhän tyynnytti suuren neuvoston niin, ettei se ryhtynyt ruoskintaa vakavampaa väkivaltaan alkukristittyjä kohtaan. Myös apostoli Paavali oli fariseus, eikä peitellyt sitä. Joskin hän toi myös esille sen, ettei farisealainen Raamatun tulkinta johtanut häntä pelastukseen, vaan sen sijaan johti hänet vainoamaan alkukristittyjä. Mutta farisealaisuuden lähtökohdat olivat aivan oikeat. Paluu Raamattuun ja koko elämän ojentautuminen sen mukaan. Sieltä se oli lähtenyt, mutta jotain meni sittenkin pieleen. Juutalaisen uskonnollisen elämän liberalisoituessa kansan keskuudessa oli syntynyt tämä liberalismia vastustava herätysliike, joka etsi vastauksia elämän ja kuoleman kysymyksiin Raamatusta. Aivan oikein. Mutta jotain meni sittenkin pieleen. Ainakin ajan kuluessa, kuten historiasta tiedämme.
tätä vääristynyttä, väärin asioihin, hiusten halkomiseen, kaiken huomion kiinnittävää suuntausta vastaan Jeesus tässä luvussa ankarasti hyökkää. Ei hän hyökkää fariseusten ja lainopettajien alkuperäisiä intentioita, syvimpiä tarkoitusperiä vastaan, vaan synnin alaisten uskonnollisten johtajien vääristymiä vastaan. Sanohan Jeesus 3. jakeessa, tehkää siis niin kuin he sanovat ja noudattakaa heidän opetustaan. Heidän opetuksessaan oli siis vielä jäljellä jotain oikeaakin. Näin ollen näiden sanojen fariseus ja farisealaisuus käyttö on meidänkin keskuudessamme edelleen hieman ongelmallista, kun niitä käytetään kahdessa merkityksessä. Alkuperäinen merkitys on myönteinen. Ja sitä voisi vastata meidän oloissamme esimerkiksi herätyksen kokenut kristitty tai herätyskristitty. Ja sehän on ainakin meille myönteinen ilmaus. Mutta valtaosa Jeesuksen ajan farisealaisuudesta, kaikki ne mahdollisine ja mahdottomine ihmiskäskyineen, oli ilmeisesti jo täysin irtaantunut lähtökohdistaan. Ja näitä vastaan Jeesus tekstissämme ankarasti hyökkää ja Raamatulla osoittaa heidän harhautumisensa. Meidän oloissamme tätä vastaava voisi ehkä olla herätyksen pohjalta, kristillisen oikean herätyksen pohjalta syntynyt, mutta ajan myötä yhä enemmän epäterveitä elementtejä itseensä omaksunut, auktoritatiivinen ja sulkeutunut, toistaiseksi vielä kristillisyyden nimissä toimiva suuntaus. Ja näistä meillä on valitettavasti esimerkkejä aivan viime vuosiltakin. Mikä olisi sitten oikeampi nimitys harhaan menneelle fariseukselle ja farisealaisuudelle, jotta välttäisimme tuon sanan kaksimerkityksellisyyden? En tiedä. Jos ei muuta, niin ainakin olisi hyvä lisätä joku määrä näiden sanojen yhteyteen. Esimerkiksi harhaan mennyt farisealaisuus, vääristynyt farisealaisuus tai jotain tämän tapaista. Tällaisista vääristymistä Jeesus näitä nimenomaan tässä luvussa puhuu. Ja puhuu näitä vääristymiä vastaan. Tämä on terminologinen kysymys, mielestäni aika tärkeä. Jopa niin tärkeä, että voisin julistaa nimikilpailun avatuksi tässä asiassa. Lupaan palkinnon sille, joka keksii nasevan ilmaisun kuvaamaan alkuperäisistä lähtökohdistaan harhaan mennyttä, vääristynyttä farisealaisuutta tai vastaavasti harhautunutta ja vääristynyttä herätyskristillisyyttä. Tämän jälkeen voisimme nyt pohtia sitä, mitä erityisiä tuntomerkkejä on havaittavissa. Käytän nyt näitä sanoja vääristyneessä farisealaisuudessa tai vastaavasti harhautuneessa kristillisyydessä, kun sitä parempaa termiä ei ole meillä keksitty. Yksi erittäin korostuneella tavalla esiin tuleva puoli on johtajuuden merkitys ja nimenomaan sen väärinkäyttö.
Jeesus näet osoittaa kritiikkinsä ja voihuutonsa nimenomaan uskonnollisille johtajille. Heidän vastuunsa oli silloin ja on tänäkin päivänä äärettömän suuri. Heille on paljon annettu ja heiltä myös paljon vaaditaan. Jeesus vaati kansansa uskonnolliset johtajat tilille Jumalan sanan syrjäyttämisestä ja siitä, että sen tilalle oli kehitelty vieraita tarkoitusperiä palvelevia ja mitä monimutkaisempia ihmisten elämää vaikeuttavia käskyjä ja kieltoja. Vääristyneen farisealaisuuden ja harhautuneen kristillisyyden tuntomerkit liittyvät kaikki jollain tapaa uskonnollisen johtajuuden vääristymiin. Puheensa alkuosassa, tässä luvun jakeessa 1-12. Jeesus luettelee 5 tyypillistä uskonnolliseen johtajuuteen liittyvää vääristymää. 1. He eivät tee sanojensa mukaan. Jae 3. 2. He eivät ole valmiita suorittamaan itse sitä, mitä he toisille määräävät. He eivät ole valmiit itse tekemään sitä, mitä he toisilta odottavat. Ja 4. He rakastavat itsensä esillä pitämistä. Jae 5. 4. He nauttivat toisten ihailusta. Jakeet 6-10. Ja 5. He ovat ymmärtäneet palvelutehtävän luonteen täysin väärin. Jakeet 11-12. Kaikkia näitä kohtia yhdistävän sanana voisi pitää 2 sanaa. Minä itse. He eivät siis ymmärrä asemaansa ja tehtäväänsä palvelijan tehtäväksi, vaan käyttävät valtaansa toisten hallitsemiseksi ja itsellensä tunnustuksen ja arvonannon lisäämiseksi. Kuulostaako tämä yhtään tutulta meidän aikanamme ja meidän keskuudessa? Mutta juuri tätä se niin heissä kuin meissäkin asuva, itsepintaisesti kiinni pysyvä syntisyytemme saa aikaan. Ja kun nuo piirteet pääsevät valloilleen, niistä saattaa tulla niin hallitseva osa identiteettiämme, että me suorastaan sairastumme itseemme. Näiden piirteiden sairauden asteelle kehittynyttä muotoa kutsutaan narsistiseksi luonnehäiriöksi. Erityisesti johtavassa asemassa olevilla, menestyvillä ja rakastetuilla johtajilla on kaikkein suurin vaara kehittää itsessään näitä piirteitä ja saada tukea siihen kannattajiltaan. Kun tätä tapahtuu paljonkin meidän keskuudessamme, ja kun elävästä Jumalasta irtaantunut kulttuuri sitä kaikin tavoin mitä erilaisimpine idolikampanjoineen ja idolikilpailuineen tukee, mikä tulee meidän vastaamme ihan kaikkialla, niin eiköhän sitä tapahtunut Jeesuksenkin aikana. Juuri näiden ihmisten joukossa, joille Jeesus nämä sanansa tässä osoittaa. Yhtä lailla he olivat
ihan kipeitä ja sen tarpeessa. Ja he saivat sitä. Ja se vei heidät harhaan. Mutta ei tätä tietenkään tapahtunut kaikille fariseuksista, ei varmaankaan. Eivätkä he varmaankaan kaikki olleet narsisteja. Mutta monet heistä unohtivat Jumalan antamat 10 käskyä, ensimmäisestä käskystä alkaen. Jumalan palvonnan sijaan oli tullut oman egon palvonta. Siinä oli kysymys showsta. Siinä oli kysymys bisneksestä, eli showbisneksestä. Ja kun näin käy, muuta ei tarvitakaan. Kaikki muu menee sen jälkeen harhaan. Jumalan yksinkertaisten käskyjen tilalle sepitetään ihmiskäskyjä, jotka voidaan itse asiassa muodollisesti pitääkin, ja niin kuvitellaan Jumalan lain tulevan täytetyksi. Jokaisella ihmisellä on näet omatunto ja jonkinlainen tieto Jumalasta, vaikka sen sanallisesti kieltäisikin. Ja tuo omatunto ja tieto Jumalasta edellyttää meiltä Jumalan lain, elämän oman lain kunnioittamista ja täyttämistä. Mutta nuo omantunnon vaatimukset ja syytökset voidaan painaa taustalle ja syrjäyttää, kun niiden sijaan keksitään jotain toisia sääntöjä. Usein nuo uudet säännöt nousevat kulloisenkin yhteiskunnan yleisesti hyväksytyistä trendeistä. Eräs tällainen esimerkki voisi olla aikanamme älä tapa -käskyn uusi tulkinta. Jumalan antamassa elämän omassa laissa älä tapa -käsky koskee kieltoa olla tappamatta, tai vielä täsmällisemmin sanottuna olla murhaamatta ihmisiä. Se koskee jokaista ihmistä äidin kohdusta vanhuuden viimeisiin päiviin. Mutta nyt kun sukupuolimoraalia koskevat rajoitteet on häivytetty yhteiskunnassamme jo vuosikymmeniä sitten, ei toivottuja raskauksia toteutuu liukuhihnalta ja ne pitää saada pois päiväjärjestyksestä yhtä lailla liukuhihnalla. Älä tapa -käskyllä ei ole enää tässä yhteydessä mitään merkitystä. Ja samaa ollaan vaatimassa yhä enemmän elämän loppupään kohdalla. Samoin kuin kehitysvammaisten kohdalla. Varsinkin vielä syntymättömien kehitysvammaisiksi oletettujen kohdalla. Jokainen kuitenkin omassa tunnossaan tietää, että syntymättömänkin ihmisen surmaaminen on väärin ja siitä seuraa psyykkisiä ongelmia. Niinpä omaa tuntoa pitää yrittää lepyttää jollakin tapaa. Keksitään omasta mielestämme hyviä asioita, joita voimme tehdä ja vaatia ankarasti muitakin niin tekemään. Asioita, jotka tänä päivänä ovat poliittisesti korrekteja. Kuvitellaan, että poliittisesti korrektien asioiden intomielinen ajaminen lepyttäisi syyttävän omantunnon. Tällaisia asioita voisivat olla vaikkapa kampanjointi jonkin luonnonsuojeluhankkeen puolesta, eläinaktivismi. Siis siirretään tuo älä tapa -käsky koskemaan eläimiä ihmisten sijaan. Naisten oikeuksien ajaminen,
sukupuolivähemmistöjen oikeuksien raivokas ajaminen ja toisin ajattelevien mustamaalaaminen. Nämähän ovat poliittisesti korrekteja asioita meidän yhteiskunnassa. Ja kun media vielä saadaan mukaan tukemaan näitä itse valittuja hyviä tai siis hyviksi julistettuja hankkeita, niin mikä siinä on paistatellessa ihmisten suosiossa? Jumalan ja omantunnon ääni voidaan unohtaa. Vai voidaanko sittenkään? Aivan aluksi ei varmaankaan voida, mutta omatunto voidaan myös paadottaa, jos tällä tiellä jatketaan pitkään. Monessa tapauksessa nämä ensimmäisen ja 5. käskyn rikkominen liittyvät kiinteästi toisiinsa. Kun Jumala on syrjäytetty, ihminen katsoo oikeudekseen tehdä mitä vain ahneudessaan urakehityksensä varmistamiseksi, saadakseen kokea kaiken mahdollisen ja päästäkseen paistattelemaan toisten suosiossa. Ymmärrän, että lukemassamme tekstissä Jeesus vielä elätteli toiveita siitä, että ainakin jotkut voi teitä valitushuudot kuulleista lainopettajista ja fariseuksista havahtuisivat näihin Jeesuksen vakaviin huudahduksiin ja lausahduksiin. Nämä huudahdukset eivät nimittäin olleet niin tuomitsevia kuin voisi kuvitella. Ne osoittivat ennen kaikkea Jeesuksen huolta näitä ihmisiä kohtaan. Ne olivat pohjimmiltaan Jeesuksen rakkauden ilmentymiä näitä ihmisiä kohtaan, jotta he ymmärtäisivät, mistä oli kysymys ja mitä pitäisi tehdä. Eli siis oikeasti kääntyä takaisin Jumalan puoleen, häneltä armoa anomaan. Näin olen tässä yleisluontoisesti käsitellyt nuo 8 voimakasta, mutta murheen sävyttämää Jeesuksen voihuutoa juutalaisille lainoppineille ja fariseuksille heidän harhautuneesta paimenuudestaan. Olisi varmaankin hyvin mielenkiintoista ja hyödyllistä käydä läpi nuo voihuudot yksi toisensa jälkeen, mutta siihen tarvittaisiin useampi tunti. Yhtä mielenkiintoista olisi käydä näitä läpi rinnakkain Jeesuksen vuorisaarnan autuaksi julistusten kanssa Matteuksen evankeliumin 5. luvun alusta. Sillä niissä on selvää rinnakkaisuutta havaittavissa. No, näihin meillä ei ole nyt mahdollisuutta. Siirrymme nyt luvun loppujaksoon, jakeisiin 37-39. Näistä jakeista ilmenee parhaiten Jeesuksen kovan puheen perimmäinen tarkoitus. Vielä kerran Jeesus vetoaa kuulijoihinsa, jotta he kääntyisivät tuhoon johtavalta tieltään. Jeesus tiesi pian koittavan Jerusalemin tuhon. Ja kyllä se olisi pitänyt olla jokaisen muunkin valveutuneen juutalaisen tiedossa. Siinä poliittisessa tilanteessa, missä silloin elettiin. Ei Rooman maailmanvalta voinut enää pitkään katsoa sormiensa läpi juutalaisten kiihkoilijoiden selottien itsenäisyyshankkeita. Tämän pian odotettavissa olevan katastrofin edellä Jeesus lausuu nuo syvää äidillistä rakkautta kuvaavat sanansa Kanaimusta poikasineen. Miten monesti olenkaan tahtonut,
ja niin edelleen. Tämä ei ollut suinkaan ensimmäinen kerta Jeesukselle Jerusalemissa, kun hän näitä vetoomuksia esitti. Mutta tämä on nyt viimeinen kerta ennen hänen varsinaista kärsimystietään. Nuo turhautuneet, mutta samalla rakkauden täyttämät sanat ilmentävät samalla kertaa sekä tuomiota että armoa että sääliä. Tie on vielä avoin molempiin suuntiin. Vielä hetken. Ehkäpä joku vielä kirjanoppineista ja fariseuksistakin kääntää kelkkansa. Se oli kaiken tämän puheen perimmäinen tarkoitus. Ja mehän tiedämme myöhemmistä Uuden testamentin kirjoista, että monia lainoppineita ja fariseuksia liittyi Jerusalemin alkuseurakuntaan. Mutta Jerusalemin tuho ei silti ollut enää vältettävissä. Jerusalem oli mitä keskeisin paikka Jumalan näkökulmasta, niin kuin se on edelleenkin. Ja olemme etuoikeutettu, että saamme pitää työntekijäämme Jerusalemissa. Noin 2000 vuotta ennen Jeesuksen aikaa Jumala oli valinnut Jerusalemin uhrialttarin paikaksi. Siellähän Moorian vuorella Abraham oli saanut käskyn uhrata poikansa Iisakin. Jumala koetteli silloin Abrahamia ja antoi vaikuttavan esikuvan Jumalan karitsan uhraamisesta tällä samalla vuorella 2000 vuotta myöhemmin. Pelastushistorian keskus on tällä samalla paikalla Moorian vuorella. Siellä Kalliomoskeijan paikalla, josta äsken näimme kuvan. Mutta suuri osa Jumalan omaisuuskansasta ei tätä hyväksynyt silloin 2000 vuotta sitten, niin kuin ei nytkään 2000 vuotta sen jälkeen. Mutta Israelin paatumus koitui koko ihmiskunnan siunaukseksi. Niinpä pelastuksen ja sovituksen sanoma on saavuttanut meidätkin ja voi saavuttaa meidätkin tänä päivänä juuri tässä. Täällä maan äärissä, Finlandiassa asuvat. Sovitus ja lunastus Messiaan maahan vuotaneessa veressä Moorian vuorella on ollut suuri loukkaus juutalaisille, ja sitä se näyttää olevan yhä enemmän meille länsimaiden ihmisillekin. Mitä lähemmäksi ristiä Jeesuksen kärsimystie kulki, sitä vaikeampi oli Jeesuksen läheisimpienkään ymmärtää ja ottaa vastaan siinä toteutuvaa Jumalan suunnitelmaa ja tahtoa. Uskonnollisuus kyllä kelpasi ihmisille. Ankarakin uskonnollisuus, niin kuin se tänäkin päivänä kelpaa yhä useammille. Mutta siinä on aina kysymys itsensä hyväksi kuvittelevan ja itseään korostavan, Jumalan käskyt hylkäävän ja niiden sijaan omaan rituaaliseen uskonnollisuuteen viehättyneen ihmisen paosta Jumalasta poispäin. Mutta näidenkin ihmisten puolesta ja sijasta Jeesus kärsi ja kuoli ristillä. Hän sovitti niin fariseusten kuin meidänkin syntimme. Jeesuksen voihuutoja luonnehtiessani tuossa hieman aiemmin kiinnitin huomiota lähinnä vain 2 Jumalan käskyn rikkomiseen. 1. ja 5. käskyn rikkomiseen.
siis käskyn pitää Jumala Jumalana ja ihmisten tappamis- eli murhaamiskiellon. Mutta nämä olivat vain esimerkkejä koko 10 käskyn repertuaarista, jota meidän itse kunkin olisi hyvä kerrata aina uudestaan ja uudestaan. Ja jos niin oikeasti teemme, löydämme itsemme aina vaan uudestaan ja uudestaan jonkun käskyn tai todennäköisesti hyvin monenkin käskyn kohdalla. Löydämme siis itsemme harhautuneen fariseuksen paikalta. Siksi nuo Jeesuksen kutsuvat sanat palata Kanaimon suojaan ovat meillekin aivan yhtä tarpeellisia kuin Jeesuksen ajan fariseuksillekin. Voisitko ajatella rukoilevasi pakomatkallaan olevan syntiä tehneen kuningas Daavidin tavoin? Psalmin 57 jakeen 2 sanoin. Armahda minua, Jumala. Armahda minua. Sinun minä turvaan. Minä kätkeydyn siipiesi suojaan, kunnes myrsky on ohitse. Tai voisiko sinusta sanoa, kuten Daavidin suvun kantaäidistä, Ruutista sanottiin. Ruutin kirja 2. luku 12 jae. Israelin Jumalan siipien alta tulit etsimään suojaa. Jos näin teet ja sydämessäsi sanot, voin Kristuksen palvelijana vakuuttaa sinulle, että kaikki syntisi, olivatpa ne kuinka suuria ja minkä sorttisia hyvänsä, ovat Jeesuksen nimessä ja veressä anteeksi annetut. Tämä vapauttaa sinut kaikesta omasta turhasta yrittämisestä korvata Jumalalle tai ihmisille sellaista, mihin kukaan ei kuitenkaan pysty. Olet korvaus- ja ansioitumisvelvollisuuksistasi täysin vapaa. Tällöin elämässäsi ja uskon elämässäsi ei olekaan enää kysymys sinun suorituksistasi eikä onnistumisistasi tai ominaisuuksistasi, vaan siinä on kysymys siitä, että saat nauttia. Arvatkaa mistä? Elämän leivästä. Sehän olikin tämän sunnuntain kirkollinen aihe. Jeesus, elämän leipä. Sitä me tahdomme leipäsunnuntaissa tänäänkin tarjota. Yhdymme uskon tunnustukseen. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden,
syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Kiitos.